Nimi on Sanna Koimäki, mä oon 17 vuotta. Mä pelaan squashia ja edustan Espoo Squash Ragaz Clubia. Sanna Koivumäki on taitava ja monipuolinen squash-pelaaja. Hän on viimeisen vuoden aikana tehnyt huikean kehitysharppauksen. Syynä varmaankin se, että keskittyminen omiin harjoituksiin on parantunut todella paljon ja lahjakkaana pelaajana myöskin lyöntitekniikka on mennyt paljon eteenpäin. Perustekniikka alkaa olla jo kohtalaisen hyvin valmiina ja ehkäpä nopeiden tilanteiden hallitseminen on vielä Sannalla hieman vaikeaa. Myöskin eteelyönnin ajankohtaa hän joutuu kovasti pohdiskelemaan. Ehkä kuitenkin tärkeimpänä kehityskohteena Sannalle on fyysisten ominaisuuksien parantaminen, erityisesti nopeus- ja ketteryysominaisuuksien. Olen varma, että vuoden sisällä, mikäli hän jaksaa panostaa fyysisten ominaisuuksien parantamiseen, hänelle tulee erittäin suuri kehitysharppaus. Mä opiskelen Mäkelärinteen urheilulukiossa ja kuulun Urheaan, eli pääkaupunkiseudun urheiluakatemiaan. Kuulun myös nuorten maajoukkueeseen ja olin tänä vuonna edustamassa EM-kisoissa, mitkä pelattiin Sveitsissä. Omat tavoitteet on mahdollisimman korkealla. Olisi kiva päästä naisten MM-kisoihin pelaamaan.